Meillä oikeastaan matka ylipäätään vuokrauksessa alkoi sillä tavalla, että 15 vuotta sitten hankittiin tätä Leviltä ja Ylläkseltä mökkejä ja alettiin vuokraamaan niitä itse. Ja se ajatus oli nimenomaan se, että tehdään vuokrauspalvelut itse ja tehdään se koko homma ihan pitkästä tavarasta. Ja siinä aika nopeasti sitten huomattiin se, että suomalaisia asiakkaita pystyy kyllä saamaan sillä tavalla, että itsekin pyrkii niitä hankkimaan ja markkinoimaan, mutta ulkomaalaisia on kyllä käytännössä niin kuin mahdoton palvella. Että ulkomaalaisilla aina oli odotuksia, että täytyisi pystyä tarjoamaan lisäpalveluita ja oli sitten paljon ulkomaalaiset kulkee isoissa ryhmissä ja matkatoimistojen kautta, niin ulkomaalaisia ei pystytty palvelemaan oikeastaan ollenkaan. Ja se johti siihen, että suomalaisten sesokikaudet meillä oli hyvin myytynä ja sitten sydäntalvi oli hyvin hiljasta silloin, kun suomalaiset ei niin paljon Lapissa matkaile. Ja pyrittiin löytämään sitten erilaisia kumppaneita, millä saataisiin sitä sydäntalvea täytettyä. Ja sopivasti sitten Polarstarilta Heidi oli yhteydessä ja kyseli, että voisiko olla mahdollista, että meidän mökkejä vuokrattaisiin heidän palveluidensa kautta. Ja nyt 9 vuotta on sitten tehty yhteistyötä ja on saatu oikeastaan se, mitä toivottiinkin, että suomalaisten lisäksi meillä on paljon ulkomaalaisia vieraita täällä ja siistiä porukkaa Keski-Euroopasta, perheitä ja semmoisia mukavia vuokralaisia, jotka sopii näihin meidän mökkeihin. Se alkoi sillä tavalla, että yksittäisiä viikkoja vuokrattiin siellä meidän itse vuokraamien viikkojen väleissä. Eli aika pienessä lähti liikenteeseen ja sitä aika nopeasti huomattiin, että meidän mökit sopi hyvin sinne Polarstarin valikoimaan ja matkatoimistot halus niitä listoilleen ja siitä oli vähän kaikille hyötyä, että ruvettiin laajentaa ja lopulta meidän yhteistyö on aika tiivistä ja iso osa meidän talvikaudesta sitten menee Polarstarin kautta ja ollaan koettu tosi hyväksi, että se on sellainen luotettava, helppo kumppani meille, joka hoitaa asiat alusta loppuun ja meille se on varmistaa sen, että talvikausi on hyvin myyty ja nimenomaan semmoiselle vuokralaisille, josta ei tule harmia. Ihan ehdottomasti voisin suositella ja oikeastaan sen kautta, että on toiminut muullakin tavalla, että ensimmäiset vuodet tosiaan toimin itse välittäen mökkejä ja markkinoiden ja hakien asiakkaita sitten ihan maailmalta, niin Tämä on niin helppo tapa toimia ja se yhteistyö on niin mutkatonta ja sujuvaa ja jotenkin tuntuu, että se on reilua kaikin puolin, että viikossa saa järkevä hinnan ja kaikki toimii sujuvasti. Ja itse kun asun tuolla Etelä-Suomessa, niin sellaiset asiat, mitkä mulle olisi vaikeita täällä paikallisesti järjestää, niin siihen voi aina luottaa, että Polarstarin kautta asiat on hoidettu kunnolla. No, omakohtaisesti ehkä semmoista yksittäistä ei välttämättä ole, että ehkä liittyy siihen kokemukseen, mikä liittyy jouluun täällä Lapissa, että olisi vaikea kuvitella, että olisi joulu jossain muualla kuin täällä. Että tämä on semmoinen oikein niin kuin satukirjojen joulu, mikä täällä aina pääsee kokemaan. Että kelit voi olla erilaisia, mutta joka vuosi kun tulee tuolta arjesta tänne Lappiin, niin tuntuu, että on tullut joulu keskelle ja täällä koko ympäristö tukee sitä rauhoittumista. Näistä asiakkaiden kokemuksista, niin täällähän on vietetty häitä ja 50-vuotisjuhlia ja kaikenlaisia perhetapaamisia ja monet niistä on semmoisia, että on sitten jälkeenpäin miettinyt, että on varmaan ollut elämyksiä, että on ollut esimerkiksi häät, jossa oli Kaukoidästä oli toinen puoliso perheineen tullut paikalle ja sitten suomalainen toinen puoli, niin oli kiva kuunnella sitä, että miten singaporelaiset ajatteli, että minkälaista oli Suomen Lapissa viettää häitä ja tämmöistä juhlapäivää, että monenlaisia elämyksiä tämä tarjoaa ja meille suomalaisille se joskus tuntuu vähän itsestäänselvyydeltä, että mitä tarkoittaa revontule tai mitä tämä Lapin talvinen ympäristö tarkoittaa, että ulkomaalaiset sen vielä konkreettisemmin kokee, että se on jotain ainutlaatuista, mitä missään muualla maailmassa ei ole. Sitä on monesti mietitty just, että kun tuossa istuu sohvalla, että siellä on monenlaiset tapahtumat ja vieraat käynyt ja monenlaiset juhlat vietetty ja samaan aikaan sitten on itse mietitty sitä ja monet vieraatkin miettinyt, että hämmästyttävän hyvässä kunnossa nämä kämpät on, että ei tunnu yhtään siltä, että täällä viikoittain vieraat vaihtuu ja on paljon ihmisiä käynyt ja paljon tapahtumia ollut, että jotenkin tuntuu, että vieraat kunnioittaa
tämmöisiä niin kuin laadukkaita, arvokkaita mökkejä ja jättää ne semmoiseen kuntoon, että sinne on mukava seuraavakin tulla.